en ole hiljaa. Sä voit mennä tuohon mutta et puhu mitään. Yo, fuck you. Hiljaa. Ole itse hiljaa. Taistu. Pitää vaan olla hiljaa. Menkää ohi korkealle. Just tommosen kohta. Antakaa mulle HP, mä oon 13 HP. Mulle ostetaan health. Vaikka se ei mun vuoro. Ostaa kaikille healthy. Koska Paitsi että ei me tarvita. Me voidaan vaan self-destructaa vaan laittaa ai niin joo. Me saadaan varmaan fullista. Tai jotain 50. En mä tiedä. Paljonko se oli mitä piti saada? 18 tuntia. Pakolutta. Varovasti. Joo, meillä sitten hypin noita tavarat päälle. Joo. Ja tuolla on semmonen vihreä itemi, että jos sen päälle hyppii, niin sit se räjähtää. Kaikki räjähtää. Niin. Mä näin sun Discord-viestissä. Sun pitää hypätä sitten se ylite. Pitää vain olla vaan low-kortissa. Ei. 20 tonni. Jätetään se siihen. Jätä siihen. Me tehdään silleen, että etsitään se paikka ja sitten haetaan se. Sitten käytetään näitä siihen seuraava, sitä viimeisen. Soneke! Mitä helvettiä? Se voi lasertaa mille se haluaa. Turkkaa! Elää vähän myöhempää alas. Hei, nigger! Olkaa hiljaa. Terve! Pitääkö? Nyt olla hiljaa. Et minä! Alla! Me ei haluta messaa tuonkaan. Me ollaan hetki. Me ei leikitä tuonkaan. Mikä korkealle? Se siellä. Ootteko?
Voi olla vähän hiljempaa joskus. Ja pois sieltä. Missä? No otetaan tää pois tieltä. Me pitää raivaa tieltä. Me otetaan se Väinönkaan tuomioitu. Tuo menee piiloon. Ei mä mene piiloon. Okei, laitetaan tää sivuutta. Tai sille tälle. Sitten otetaan kummastakin päästä. Okei, mä menen tänne. Ota, mä menen tänne päin. Me sesi. Sitten, ota. Sitten menen alas. Ui! Varovasti. Pitää ilmassa. No niin. Me pitää tää nopeasti. Tuomo! Mitä me sanottiin? Se pysyisi. Ota, se ei pysy. Joo, se on. Kato. Ota, se on just. Jes, se on, jes. Kun se oli just siinä, kato, kun ettei mene sen reijän yli. Sit se menee, se destroyoituu se. Joo. Mä lähdetään seuraavaankin. No. Mä lähden katsomaan päin. Haista, kato ylös! Taista tänne nää! Nyt! Älä hyppää, kävele siihen taas sprinttaa! Just noin! Odotetaan, että jos joku tulee tarkistamaan. Ostaa kaikille full healthista. Sitten ostaa tuo, mitä se haluaa. Oota, mä piikkaan. Onniskille. Mulla on oikeesti pulttiifret. Näit sä mitä mä tein? Siinä oli se pikkutyyppi, mikä haukkasi se. Ja se haukkas mua, se otti 10 Tosta ei hypätä, se ottaa Valdamak 3. Jos mä annan sulle vähänkin, niin mä kuolen. Se ottaa pulttiifret myös. Voi saakeli, mä krutsasin siitä. Jos täällä on se minityyppi, niin mä ollaanko katto? Mä en tiedä.
Ettehän työ kuollut. Malvas. Olja! Blessamo. Vedetään klutsat. Se on tuomasta kiinni. Se on tuossa. Ei. Tuomo. Kuule sä. Joo. Sun on pakko klutsata. Me kummankin kuoltiin, sä oot yksi OP. Ja jos sä näet se animaali, se vitsi ryömyvä, niin juokse vitsi karkuloisesti. Sun on paraskin klutsata. Kuulutko mulle, hä? Joo! Tuomus et kääntynyt oikeaan suuntaan. Joo oikeesti! Mä päästin kolmanteen, mä klutsasin kattiin.